No niin, morjes. Hei, tällä videolla saat vinkkiä siihen oman treenikuorman hallintaan ja ehkä valintaan myöskin. Mennään yhdellä otolla ja ajatuksen virralla. Mutta nämä, mitä tästä tarkastellaan, niin täällä on kaksi vähän niin kuin rinnakkaista systeemiä, millä sitä koettua kuormitusta voi vähän päivänkin mukaan lähteä hakemaan sinne omiin voimatreeneihin. Eli RPE, suomeksi on nimenomaan koettu kuormitus, rate of perceived exertion, eli ihan just sarjan jälkeisen niin kuin koetun kuormituksen se lukema. Ja sitten siinä vierellä on tuo RIR, eli toistovarat, repetitions in reserve. Ja näitä voisi miettiä tälleen RPEtä, 10 olisi se niin kuin aivan maksimaalinen kuormitus, maksimiyritys, ja sitten siitä 9-8 kohtalaisen raskaita sarjoja, mennään jopa ihan sinne nollaan, mikä nyt olisi sitten vähän niin kuin sängyssä makoilun koettu kuormitus. Ja RIRSit siinä vierellä, niin oikein tämmöiset tosi tiukat sarjat tarkoittaa, että siellä olisi 0 toistoa varoja sillä samanlaisella tekniikalla, mitä siinä sarjan ensimmäisessä toistossa on haettu, eli ei mennä kuitenkaan niin kuin teknisesti heikompaan. Ja sitten 11 varoja, 12 varoja, niin edespäin. Tässä nyt voidaan mennä toki isompikin toistovaroihin kuin 5, mutta sitten jos me treenataan jatkuvasti isommilla toistovaroilla kuin 5 kappaletta siitä uupumuksesta sillä halutulla tekniikalla, niin sitten on kyllä aika köykästä reeniä sen näkökulmasta, että saataisiin oikeasti voimaa ja lihasmassaa sinne sitten oman tavoitteen mukaan tarttumaan. Eli tuolla skaalalla on aika hyvä näissä ohjelmissa mennä eteenpäin. Eli nämä on semmoisia, joita voit miettiä siellä omissa treeneissä, minkälaisella kuormituksella milläkin viikolla niissä pääliikkeissä tehdään niitä työsarjoja. Tässä on nyt esimerkkinä esimerkiksi 4 viikon treenijakso, jossa pääliikkeessä oli nyt oikeastaan mitä vaan isoja moninivelliikkeitä, niin meillä on 4 kertaa 6 siellä tarkoitus tehdä riittävillä järkevillä sarjapalautuksilla. Ja viikko ykkösellä, kun lähdet vaikka niin sitä uutta ohjelmaa käynnistämään, niin se saa olla sellaista, että siellä jää vielä päivän kovimpaakin sarjaan RIR 3-14 varoja, RP ehkä 6, eli ei ole vielä älyttömän tiukka reeni. Silloin tietää, että okei, tämän 4 viikon treenijakson aikana niin mä pystyn kyllä treenistä toiseen vähän lähteä nostamaan niitä kuormia sieltä. Eli saadaan nimenomaan sitä nousujohteisuutta sitä kautta sitten rakennettua tänne treenikuormiin. Ja viikko 2 kuormia vähän nostaen, tavoitteena löytää sieltä RIR 2-3 tasolta vähän raskaampi koettu kuormitus taas verrattuna ykkösviikkoon. Viikko 3 alkaa olla jo aika tiukkoja viimeiset työsarjat siellä 1-2 toistoa, ehkä jäisi toistoja pankkiin sillä hyvällä tekniikalla. Ja varmasti alkaa jo liikenopeus sit näissä 4 kertaa 6 sarjojen viimeisissä toistoissa alkaa jo hiipumaan, koska ne on riittävän raskaat. RP8 siellä ja viikko 4 RIR 0-1, eli ollaan jo lähellä sitä uupumusta, lähellä niin sanotusti teknistä failurea ja saa oikeasti puristaa lujaa RP jopa siellä 9. Ihan tällaisia 0 sarjoja RIR-osastolta tai sitten RP 10, nyt ei välttämättä ainakaan kovin montaa kannata hakea sinne yksittäiseen treeniin edes tämmöisellä oikein kovalla niin sanotusti ohjelman viimeisellä viikolla, koska ne on sitten taas kuormittavuudeltaan, myöskin hermosto oli tosi tiukkoja ja vaatii pitempää palautumista. Mutta tolleen mennään sinne jo 1 toiston päähän uupumuksesta, niin ollaan hyvissä kehittävissä sarjoissa kiinni. Ja tuossa sitten nosto täältä, niin sanottu autoregulaatio on mainittuna tuossa viimeisissä nostoissa. Eli täällä jos miettii niitä, että meillä on vaikka nyt penkkipunnerus ja 80 kilolla, se tuntuisi, että oltaisiin siellä niin kuin RIR 2-3 välissä, niin viikko 3 välttämättä kuormaa ei saa nostettua, jos on jotain muuta kuormitusta sieltä viikosta, töistä tai mistä tahansa tullut. Eli silloin se sama kuorma saattaa tuntua enemmänkin jopa niin kuin tuolta RIR 1-2 osastolta. Eli tämä autoregulaatio tarkoittaa sitä, että pystyt päivän kunnon mukaan huomioimaan sitä, että okei, nyt mun ei kannata puskea väkisin nyt sitä 2,5-5 kiloa sinne, että rupeakin jäämään sitten sarjat tämän päivän kondiksella niin sanotusti kesken sieltä. Eli sillä pyritään tekemään sitten sen päivän kunnon mukaan tänne
koetulle kuormitukselle riittävän tiukka treeni. Ja sitten treenin laatu totta kai pitää olla mukana, jotta tämmöistä RIR tai RPE lukemaa tai tällaista voi niin kuin sinne tai kannattaisi lähteä miettimään. Ja treenin laatu tekijänä tärkeimpinä se, että näissä 4x6 pääliikkeiden työsarjoissa kaikissa toistoissa pyritään liikuttaa sitä kuormaa niin kovaa kuin mahdollista siinä voittavassa konsentrisessa vaiheessa. Ja totta kai kun ne on riittävän raskaita, mennään riittävän lähelle uupumusta, niin vaikka kuinka kovaa pyrkisi työntää kyykystä ylös, punnertaa esimerkiksi penkkipunnerusta tai vetää sitä leukaan sinne ylös saakka, niin se liikenopeus alkaa semmoisessa voimaa kehittävässä sarjassa jo hiipua sieltä ensimmäisestä toistosta. Mutta maksimiyritys jokaiseen toistoon yrittää liikuttaa niin kovaa kuin mahdollista sitä kuormaa. Ja sitä kautta sitten se treenin laatutekijä, maksimaalinen konsentrinen yritys ja nopeus täyttyy, niin silloin pystytään oikeasti ajan kanssa oppimaan myöskin se, että löytyy se oma tuntemus sieltä treenistä. Miten mulla oli vielä toistovaroja pankissa, pystyisikö ehkä vähän nostaa seuraavaa työsarjaan sitä kuormaa tämän päivän kondiksella vai pidetäänkö tämä sama kuorma tänään, että oliko se riittävän tiukka. Toivottavasti sait tästä selostuksesta vähän jotain ajatusta sinne, että millaisia kuormia voisi nousujohteiseen treeniohjelmaan sitten itselleen lähteä valitsemaan.